130 mm levyistä runkoponttiharkkoa käytetään esimerkiksi täystiilitalon runkomuuraukseen ja kantaviin tai kantamattomiin väliseiniin. Aukkojen pielissä käytetään vuorotellen toisesta päästään ponttaamattomia runkopontti-, puolikas- ja päätyharkkoja, joiden avulla saadaan suorat aukkojen pielet ja asennusvara karmeille. Kulmissa käytetään toisesta päästä ponttaamattomia runkopontti-päätyharkkoja ja 10 mm pystysaumaa, joiden avulla muuraus etenee puolen harkon vaakalimityksellä. Runkoponttiharkkoseinä muurataan muiden kahiharkkojen tapaan ohutsaumamuurausmenetelmällä, betonit ohutsaumamuurauslaastilla. Laasti levitetään kätevimmin laastikelkan avulla. Harkkojen pontatuissa päissä ei tarvitse käyttää laastia. Seinän sisällä kulkevat putket voidaan viedä harkon reijissä tai runkopontti-roiloharkoissa. Roiloharkoilla saadaan tila myös sähkörasioille. Laastikelkan lisäksi ohutsaumamuurauslaasti voidaan levittää riittävän suurella suuaukolla varustetulla kannulla. Laastin ohjeellista vesimäärää ei saa ylittää. Harkkojen pontatuissa päissä ei tarvitse käyttää laastia. Katkaistavat harkot mitataan oikean mittaisiksi. Katkaisu tehdään tiilileikkurilla. Aukot voidaan ylittää valmiiden runkopalkkien avulla. Kulmiin jätettyjen 10 mm saumojen täyttöön ja tiilileikkurilla katkaistujen harkkojen päätysaumojen täyttöön käytetään muurauslaastisaumaa. Laasti saadaan tarttumaan lujasti harkkoihin, kun harkkojen päihin on levitetty kerros ohutsaumamuurauslaastia juuri ennen muurauslaastitäyttöä. Aukkojen pielissä voidaan käyttää puolikas- ja päätyharkkoja tai tiilileikkurilla katkaistuja harkkoja, jolloin aukkojen pielet oikaistaan jälkikäteen. Oikaistavien aukkojen pieliin asennetaan ohjurilaudat, joiden väli täytetään laastilla. Kuivat alustat kostutetaan vedellä ennen oikaisua. Oikaisuun käytetään Serpo 414 Unirender-laastia. Käsin tai koneellisesti levitettävä kuituvahvisteinen laasti on tarkoitettu paksuihin oikaisuihin ja täyttöihin. Laasti levitetään käsin kauhalla lyömällä tai teräslastalla voimakkaasti painaen. Laastin tartunta-alustaan varmistetaan tartuntaharjauksella.
Lopuksi laasti leikataan ohjurilautoja vasten teräslastan reunalla. Sähkörasioita voidaan lisätä myös muurauksen jälkeen poraamalla rasiaporalla kahiharkossa olevan reijän kohdalle paikka rasialle. Lisäksi tarvitaan tavallista rasiaa käytettäessä harkkoon ura sähköputken liitosta varten. Ura tehdään esimerkiksi roilokoneella. Sähköputki työnnetään harkkojen sisällä olevien reikien läpi haluttuun kohtaan. Putki katkaistaan ja liitetään kiinni rasiaan. Rasia kiinnitetään lopulliselle paikalleen kuivissa tiloissa, esimerkiksi kipsilaastilla. Ennen kipsilaastin levitystä kuivat pinnat kostutetaan vedellä. Laasti levitetään esimerkiksi muurauskauhalla. Enimmäispaksuutta täytöllä voi olla aina 50 mm saakka. Rasia painetaan kiinni laastiin. Lopuksi laasti leikataan tasaiseksi teräslastalla. Seinän pintamateriaali ja käsittely tehdään huoneselityksen mukaisesti.